karhista. Tämä on viidakkoilmiö. On hauska olla karhu. Niin sitä pitää, poika. Sinusta tulee vielä loistava karhu. Sinä jopa lauloitkin kuin karhu. Mowgli! Mowgli! Mitä on tapahtunut? Mitä on tapahtunut? Missä Mowgli on? Yllättäsi kimppuni. En rituaalia. Iskin vasemmalle ja sitten uintasin oikealle. Viimeisen kerran. Mitä tapahtui Moglille? Kuten kerran sulle. Nullikaiset apinat veivät hänet pois. Muinaisrauniot. Kauhistelen pelkkää ajatustakin, mitä hänelle tapahtuu, kun hän kohtaa heidän kuninkaan.